No niin. Sois sitten Spede ja Uno Specialissa tämän toisen osan aikaa, eli lähdetäänpäs tässä nyt sitten käymään läpi näitä Speden 70-luvun elokuvia. Niitähän ja niitä riittää nyt sitten joka vuosikymmenellä on niin kuin elokuva tehty, niin käydäänpä läpi nyt sitten näitä Speden 70-luvun tuotoksia. Eli vuonna 1970 Spede päätti sitten, että hän haluaa tehdä lännen elokuvan. Ja tämähän on aika hauska tämän elokuvan syntytarina. Eli tarina menee lyhykäisyydessään siis niin, että toi Simo Salminen oli marssinut jonnekin tommoseen tuotantopalaveriin johonkin kahvilaan, ja siellä sitten Simo oli kysynyt, että no miksei, mitäs täällä on näin hiljasta, ettei synny aiheita. Niin siellä sitten olikohan se nyt Jukka Virtanen, joka oli osoittanut Spedeä sormella ja sanonut, että Spede haluaa tehdä lännen elokuvan, että se haluaa olla Speedy Gonzales, eli lännen nopein, ja Simo oli sitten siihen sanonut, että no asia on selvä, että hän on sitten Hämeen hitain, ja siitä oli saman tien lähtenyt kaverit tekstin tekoon ja Simo oli jäänyt yksin siihen kahville. Ja näin se vaan tällä tavallakin voi elokuvia syntyä. Mut ai että, tää Speedy Gonzales, niin tää on itselleni kyllä rakas elokuva. Eli musiikin esikuvana on ollut Sergio Leone, Italo-Westernien säveltäjä, Ennio Morriconen musiikki. Ja musiikinhan toteutti tähän elokuvaan Jaakko Salo. Se on aivan loistava elokuva tai musiikki. Ja tämän elokuvan tarina on oma keksitty, mutta siihen on lainattu sitten kohtauksia useammastakin tutusta lännenleffasta. Ja Veskolle ja Spedelle kirjoitettiin mittaatilaustyönä pääroolit, ja sitten vakionäyttelijät oli sitten Speden tyyliin mukana. Mutta kuvausten alkuun oli viikon verran aikaa, kun jalkapalloottelussa vastustajan maalia kohden kuului kova pamaus, joka muistutti kiväärin laukausta, ja se ääni tuli siitä, että veskun jalka katkesi tässä tilanteessa. Ja sehän tapahtui niin se tilanne, että siinä oli raittioseura Suomen välinen ottelu, niin vastustajan puolustaja heittäytyi poikittain veskun tielle. Veskun jalka jäi puolustajan alle, ja kropan jatkaessa hyökkäystä, niin veskun sääri oli roikkunut 90 asteen kulmassa, ja näin ollen niin vesku jäi sitten sille tiedä sairaalaan, ja sitten oli pakko keksiä veskun roolilta paikkaa, ja Spede oli kehottanut sitten, että otetaanpas tähän rooliin nyt sitten nuori Pertti Melasniemi, ja sitten kun Pertti Melasniemi ymmärti tuon vaikean tilanteen, niin hän sitten paikkasi tämän veskun roolin ja esitti pankkiryöstä Clydea. Ja näin päin pois. Ja Speedy Gonzales elokuvaa varten, niin Spede keksi Pekka Puupään Suezin kohtauksista, eli hyrytän hiekkakuopilla, tai löytyi sopivat miljööt. Ja sitten Porin Yyteristä löytyi myös kuvauspaikkoja. Ja tämä New York ei ollut mikään huterapahvinen lavastekaupunki, vaan Spede osti urialalaisen maalaistalon, jonka rakennuspuut ja ikkunapokat hän sitten siirti sinne kuvauspaikalle. Ja
Spede opetteli tätä elokuvaa varten, niin hän opetteli ratsastamaan ja sitten harjoitteli revolverin pyöräyttämistä etusormensa ympäri siinä elokuvassa, koska hän on lännen nopein. Spede marssi hevostallille ja sitten ilmoitti ottavansa Simon kanssa 4 peräkkäistä ratsastustuntia. Eli Spede todella paneutui rooliin ja näin päin pois. Ja sitten tässä on myöskin sellainen kohtaus, kun viinapulloja ammataan kapakassa, niin, siinä käytettiin haulipanoksia, jotka hajosi laajille säteille ja pudotti pullot vaivattomasti. Mutta tämä on aivan loistava elokuva. Tämä on aivan loistava elokuva, tämä Speedy Gonzales. Ja tässähän tämä juoni on semmoinen, että Speedy matkustaa uneliaaseen New Yorkin pikkukaupunkiin ja selvittää siellä sitten, kun hänen veljeään Moosesta on ammuttu, että kuka sitten häntä ampui selkään, ja siitä arkaa tämmöinen spedemäinen lännen elokuva spedemäisesti toteutettuna. Ja täällä on tosiaan kaikkia näitä hahmeja. Täällä on Manoliittoa, Hossia, Bat Mastersonia, Clydea. Täällä on siis kaikkia näitä tämmösiä niin kuin Bonanzasta ja otettuina noita hahmoja. Manoliitto on Karjatila Haitsa Parallista, Bat Masterson on siitä nimikkoserrasta, Hosson Bonanzasta ja näin päin pois. Ja näin. Mielenkiintoinen elokuva. Spede tosiaan tekee tässä itse nämä kaikki. Hän ratsastaa, tappelee ja niin kuin kaikki, että Spede on halunnut tehdä kaiken tässä elokuvassa ja näin päin pois. Ja havumetsämäinen länkkäri, mutta on yksi suosikeistani kyllä Speden 70-luvun tuotannossa. Ja Speedy Gonzalesille niin on heksan helppo antaa kyllä täydet 5 tähteä, että tää on oma suosikkini ja tää on varmaan eniten näistä 70-luvun elokuvista niin katsomani elokuva. Että tää on tällaiselle länkkäridikkarille kuten meikäläinen niin todella loistava elokuva ja puree kyllä meikäläiseen ihan täysin, että jos jotain elokuvaa Spedeltä pitää suositella, niin ehdottomasti siis tämä Speedy Gonzales, aivan uskomaton lännen parodia spedemäiseen tyyliin, mutta kaikki ne lännen villilännen kliseet on olemassa. Siellä on salonatappeluita, siellä ruuti palaa ja kaikkea muuta. Ihan loistava elokuva. Sitten samana vuonna 70 tehtiin myös toinen elokuva, jossa Spede oli sitten vain ja ainoastaan tuottajan pallilla. Eli elokuvan nimi oli Jussi Pussi. Ja tää on tosiaan ainoastaan Speden tuottama elokuva. Ja elokuva eroaa merkittävästi Speden muusta tuotannosta. Spede ei esiinny elokuvassa lainkaan. Ja toiseksi elokuvan aihepiiri on Spedelle tavanomainen, että elokuva käsittelee 60- ja 70-luvun yliopistomaailmaa, joka erityisesti Pariisin vuoden 68 tapahtumien jälkeen oli noussut poliittisesti kummaksi aiheeksi. Lisäksi elokuvassa on sukupuolielämällä keskeinen rooli, aihe, jota Spede käsittelee lähinnä naivistisesti muissa elokuvissaan. Ja tämähän on Ere Kokkosen salanimellä kirjoittama elokuva. Eli näin se vaan on, että mutta näin se kuitenkin oli, että Spede sitten antoi suostumuksensa, että homma menee sitten, että päästiin elokuvaa tekemään. Ja näin päin pois. Ja tämä Jussi Pussi tosiaan niin kertoo siis tarinan Jussi Lietesalosta, joka on siis vesku. Hän on tämmöinen psykologian opiskelija ja sitten hänestä tulee tämmöinen
niin kuin ovelta ovelle kauppias, joka kaupittelee sitten kaiken näköisiä näitä. Siellä oli tietosanakirjoja ja vatkaimia ja hiusten kuivaa, ja hän kaupittelee niitä. Ja sitten ajautuu tosiaan suhteeseen näiden kaikkien naisten kanssa, joiden hän kaupittelee tuotteita. Sitten tässä oli vielä se, että tästä Jussista tulee sitten vielä tuommoinen kansanedustaja ehdokas sitten niin kuin kaiken kukkuraksi. Ja Simo Salminen on myöskin mukana tässä, että hän on sitten tämmöinen opiskelija, joka tekee väitöskirjaa sosiologiasta. Mutta jollain tavalla tämä Jussi Pussi, niin tämä on todella erilainen elokuva, mihin Speden kanssa oli, niin kun, oli niin, tai mihin Spede oli tottunut. Ja tämä elokuva, niin tämä on sanottu, että tämä on pelkistetty aikuisten satu ja näin päin pois. Ja tässä tosiaan niin tämä Jussi näkee kadulla vaalean kaunottaren, seuraa häntä kotiin ja hukuttaa hänet lahjoihin. Ja sitten ne käy hienossa ravintolassa syömässä. Kolmella taksilla mennään kotiin, tarjoaa pikavierailun Kööpenhaminaan syömään tanskalaisia voileipiä. Ja sitten hän, Jussi on rahapulassa, niin se lähtee sitten tekemään mallintöitä, sitten turistioppaanaan ja ovelta ovelle myyjä. Ja sitten kaiken kaikkiaan, niin Jussista tulee sitten tämmönen kansanedustaja sitten loppujen lopuksi. Ja onhan tää vähän semmonen aihealueeltaan vieras. Itsekään en tästä, ja täytyy sanoa, että itse en tästä kyllä tykkää, mutta onhan tämä siis jollain tavalla, kun tää on Vesa-Matti Loirin tämmönen erilainen roolityö, miten tää on tehty. Onhan tässä siis ihan toki nämä, niin kuin, miten Vesku tämän roolin tekee, niin on ihan hauska seurata sitä, mutta tämä elokuvan juoni on niin kuin, tässä on tätä politiikkaa, täällä professori pitää tämmöisiä pitkiä luentoja sukupuolielämästä, ja sitten tässä on näitä kaikkia muita tämmöisiä juttuja. Mutta en tiedä. Jotkut arvostelijat pitää tätä Spede-tuotannon niin kuin parhaana, nimenomaan tämän poikkeavuutensa takia, mutta minuun ei juppoo. Joka kerta tämän kyllä katon, kun tämä tulee niin kuin on tuossa boksilla, niin joka kerta tämän katon. Ja täällä on semmosia, niin kun nämä kaupustelukohtaukset on ihan hyviä, ja voisin jopa väittää, että tässäkin elokuvassa niin Vesku on improvisoimalla tehnyt jotain näitä kohtauksia. Mut sitten se elokuvan loppu, kun alkaa se politiikka, mennään sinne politiikkaan ja mennään, on näitä vaalijuttuja sun muita, niin ei se vaan toimi. Et Jussi Pussi niin on Speden tuotannoista selvästi erilaisin, selvästi niin kuin heikoin. Ja tälle en pysty antamaan omasta mielestäni kuin 2,5 tähteä maksimissaan. Tämä on niin poikkeava Spede-elokuva, ja täytyy sanoa, että tämä elokuva ei minua naurata yhtään, kun vertaa näihin muihin Spede-elokuviin, niin 2,5 tähteä saa riittää tälle Jussi Pussille. Mut sitten mennäänkin vuoteen 1971. Ja Spede päätti, että hän
hän palaa nyt itse sitten ohjaajan paikalle. Ja hän teki tämmösen elokuvan kuin Kahdeksas veljes. Ja tämä on Speden ensimmäinen täysin itsenäinen käsikirjoitus ja ohjaus. Ja tämän elokuvan nimi, niin juoni ei liity millään lailla Aleksis Kiveen 7 veljekseen, vaan elokuvan nimeen liittyen ainoastaan alkutekstissä väitetään, että 7 veljeksi oli sittenkin 8 ja Aleksis Kivi vaikeni 8, koska hänet oli lahjottu. Ja tässä elokuvassa niin Spede on Jalli Riivatsalo, niin hän työskentelee keskusneitinä mainostoimista Universaalissa. Hänellä on kuitenkin niin pieni palkka, että eikä hän juuri ehdi työpaikalleen, niin hänen on hankittava ylimääräisiä tuloja ystävänsä Jaskan kanssa, joka on Vesa-Matti Loiri. Ja nämä miehet onnistuu myymään sit kirkasta vettä pimeänä viinana ottamaan rahaa humalaisilta ravintola-asiakkaita. Ja lopulta Jalli päättää sitten löydä rahaksi naimalla Suomen rikkaamman naisen teoksesta. Suomen 20 rikkainta perhettä hän löytää itselleen morsiammen. Ja tässä on tämä juoni. Ja tämä elokuva niin on ihan, sanotaan, on todella semmoinen, nyt ollaan taas siellä spedehuumorissa. Tässä on todella hauskoja kohtauksia tässä elokuvassa, että nimenomaan nämä, kun Spede ja Vesku sitten, niin miten näitä ihmisiä huijataan ja muuta, ja Vesku tässä kaatuilee ja esittää hauskaa hahmoa, niin ihan todella hauskoja juttuja. Tässä on muun muassa hauskoja TV-mainoksista tehdään aika hauskaa parodiaa. Ja tässä myöskin niin aika hauskat on nämä arkutekstit, eli tässä on tehty anagrammeja näistä näyttelijöiden nimistä, eli täällä on muun muassa Karja Surmaton, Tarja Markus ja sitten Rivo Sekuli, siitä tulee Vesku Loiri ja Lasimies Mon on Simo Salminen ja näin päin pois. Ja täytyy sanoa, että tämä Kahdeksas veljes, niin tämä oli pitkään itselleni semmoinen, että olin tämän pari kertaa nähnyt. Mutta olin vielä sen verran nuori niin, että en ihan tähän elokuvaan sillä tavalla niin kuin tykästynyt. Mutta. Nyt olen alkanut pitää tästä elokuvasta, että tässä on hetkensä. Ja tämän huomaa kyllä, että tämä on Speden käsikirjoittama ja ohjaama. Että tässä on todellakin näitä spedemäisiä tämmöisiä vitsejä. Ja tässä on muun muassa niin viittaus Peppi Pitkätossun Simo Salmisen unessa, niin on Peppi Pitkätossu, kun Simo Salminen näkee tämmöisiä painajaisia, niin tässä on viittausta siihen, ja Simo Salminen toikkaroi unissaan aamutakki päällä, keittää kahvia mukaan ja laittaa sitten, kun pesee hampaita, niin laittoko se nyt sitten jotain saippua siihen hammastahnaan, ja sitten kun laittaa deodoranttia, niin se oli jotain hyönteismyrkkyä tai vastaavaa. Tällaisia hauskoja vitsejä. Ja tässä on myöskin hauska kohtaus, kun Simo on sitten unessa ja tämä Speden hahmo menee sitten häneltä pyytämään palkankorotusta, niin tässä sitten Spede näyttää, että miten palkankorotus saadaan helposti. Se on ihan hauska kohtaus. Mutta tässä on yksi semmoinen kohtaus, mistä en pidä. Siinä elokuvan alkupuoliskolla on semmoinen hypnoosikohtaus. Tai semmoinen, miksikä tätä nyt sanotaan. Siis täällä on tämä Oliver Hawke, tämä hypnotisoija, esittää tässä itse itseään. Niin tässä on semmoinen hypnotisointikohtaus. En ole ikinä tykännyt tästä kohtauksesta. Se on ehkä ainut semmoinen kohtaus, mistä en välttämättä niin hirvittävästi tykkää. Muuten tämä leffa toimii kyllä ihan ansioista, ja annetaan tähdet pöytään.
4,5 tähteä saa tämä elokuva sitten tämä Kahdeksas veljes. Sitten mennään vuoteen 1971. Ja Spede päätti, että no nyt tehdään sitten jatko-osa elokuvalle Speedy Gonzales. Eli Spede teki elokuvan nimeltä Hirttämättömät. Ja tämä elokuva on siinä mielessä merkityksellinen, että tämähän on myöskin Vesa-Matti Loirin ohjaama. Mutta en tiedä sitten tosiaan, mikä tässä on se Veskon osuus ollut tuossa ohjaajan työssä, mutta elokuva kuvattiin Ruduksen hiekkakuopalla pienellä työryhmällä. Ja henkilöhahmoja piti karsia näyttelijäliiton tukilakon vuoksi. Ja tämä on todella kyllä, tämä on todella niin kuin mielenkiintoinen tämä Hirttämättömät. Ja vuonna 2014 Loiri kertoi haastattelussa, että Hirttämättömät elokuvassa Loiri hoiti suurimman osan ohjaamisesta. Ja tässä Speedy Gonzales on edelleenkin Spede. Mutta tässähän tämä tarina menee niin, että Lonely Rider, eli yksinäinen ratsastaja, joka on Vesa-Matti Loiri, niin ajaa apurinsa Tonto Intiaanin kanssa, joka on sitten Simo Salminen, niin ne tulee tämmöiseen pieneen kaupunkiin, ja he näkee siellä Speedikon, ja he näkee siellä, ja he lähtee viemään sitten etsintä kuulutettua Speediä, niin kuin palkintorahojen toivossa sitten toiseen kaupunkiin hirtettäväksi. Mutta tämähän vitsihän on siinä, että siis Speedy on ensin nähnyt näistä niin kuin Tontosta ja yksinäisestä ratsastajasta tämmöisen samanlaisen etsintäkuulutuksen. Ja tämä on vaan niin kuin Speedin juoni, että hän saa sitten kiinnostumaan nämä kaverukset aiheesta. Ja niin, eli etsintäkuulutus ei ole aito, vaan Speedin tekemä tarkoituksena lunastaa palkkio perillä oikeasta näistä etsintäkuulutetuista yksinäistä ratsastajista Tontosta. Ja matka on semmoinen 400 mailia, niin, mutta tässä on sitten erittäin huonot suunnistusvaistot tällä Veskun hahmolla, niin he kiertää hiekkaerämaata useita viikkoja ja sitten tässä on vitsinä se, että kun ollaan ensimmäisellä taukopaikalla, niin tämä Simo Salmisen esittämä Tonto Intiaani heittää kaikki vedet tuohon nuotioon. Ja siitäkö sitten nousee tämä hauskuus. Ja sitten tämä Spedenhaamo toteaa Tontolle, että ei ole vettä juonut 2 viikkoon. Ja tosin sitten tällä Speedillä ja Tontolla on aina omat vesivarantonsa ja näin päin pois. Ja tässä elokuvassa on ensimmäiset viitteet tuohon Veskun esittämään Uno Turhapuro-hahmoon. Eli tässä tällä yksinäisellä ratsastajalla on semmoinen pitäilökaupasta ostettu maski päässä. Ja sitten mitä pitemmälle tätä elokuvaa mennään ja tämä vedenpuute niin kun alkaa sitten vaivaamaan, että ihot kuivaa sun muuta, niin loppuvaiheessa tämä maski on sitten, mikä on täällä yksinäisellä ratsastajalla, niin se on ihan kuin Uno Turhapuron maski. En tiedä, onko se sitten tietoista millään tavalla, mutta jotenkin vaan itselleni tämmöinen tulee mieleen. Ja tässä on hauskoja kohtauksia. Tässä on ihan niin paljon rytinää ja pauketta kuin tuossa Speedy Gonzalesissa, koska tämä on nyt sitten enemmän komediamainen. Mutta tämä on kuitenkin ihan hyvä lännen parodia. Nyt Veskukin pääsi tähän mukaan. Ja kyllä Hirttämättömille, niin Heksa tästä kyllä tykkää. Tässä on hetkensä ja hauskoja kohtauksia. Muun muassa yksi kohtaus, missä Veskun esittämä hahmo luulee, että kumpareen takana on järvi, kun hän kartasta sitä kattoo. Mutta siinä onkin semmoinen hirvittävä mutavelli, johon Vesku sitten pää edellä hyppää, ja siitähän se hauskuus tulee. Hirttämättömät, niin
ehdottomasti on spedetuotannon helmiä ja menee itselläni kyllä 4 tähteen ehdottomasti, että ei ihan pääse Speedy Gonzalesin tasolle, mutta annetaan sille 4 tähteen hirttämättömille. No sitten samana vuonna 71 tulee Spedeltä sitten todellinen hutikuti. Elikkä vuonna 71 Spede sitten päätti, että nyt annetaan sitten tämmöisille nuorille teatterikoululaisille mahdollisuus tehdä elokuva. Ja elokuva nimeksi tuli sitten tämmönen aika hurja niminen elokuva kuin Saatanan radikaalit. Eli Heikki Huopainen, Timo Nissi, Heikki Nousiainen, Paavo Piironen, niin he halusivat tehdä elokuvan ja Spede heille sitten antoi rahoituksen ja päätti sitten, että no annetaan pojille mahdollisuus tehdä sitten tämmönen elokuva, missä he sitten käytännössä tekee kaiken, eli käsikirjoittavat, ohjaavat ja näyttelevät pääosaa. Eli Pave, Hese, Timppa ja Viiksi on tässä, tai ovat joutuneet suomeksi sanottuna Manalaan, jonka kuumuudessa he tuntevat olonsa kuin saunassa, ja paikan johtomiehille se ei sovi, ja niinpä he lähettää pajat lomalle kotimaahansa Suomeen. Mukansa he saavat salkullisen rahaa ylellistä elämää varten, mutta ainoana ehtona on sitten se, että he eivät saa tehdä rehellistä työtä, ja sitten kiusaksi määrätään vielä se, että viina ei mene heitä päähän, eli vaikka he ryyppää kuinka paljon, he eivät sitten tule siitä humalaan. Ja en tiedä. Siis tää on nyt Spede-tuotannossa siis se todellinen kummajainen. Eli tää ei koskaan ole niin kuin ollut omasta mielestäni mitenkään tämmönen niin kuin tämmönen hauska. Tässä on lopussa on sotakohtauksia, niin siinä on Juhan Afghanin televisiodokumentista otettu pätkiä ja näin päin pois. Ja tämähän ei ole tuottanutkaan sitten hirveästi katsoja tämä elokuva. Tässä on yksi hauska kohtaus ja se on tämän elokuvan alku, kun Leo Jokela kirjoittaa ja kommentoi elokuvan alkutekstit ja hänhän sanoo siinä alussa, että hän lukee vaan nämä alkutekstit, että hän, kun ei löytynyt tarpeeksi isoa roolia hänelle, niin hän ei tässä elokuvassa ole itse mukana. Ja pieniin hän ei suostu, niin tämä on sitten niin kuin laitettu tämmöinen rooli Leo Jokelalle. Se on ehkä tämän leffan hauskin anti, toi alkutekstijakso. Hyvä podi elokuvassa on se, että se kestää vaan reilun tunnin. Et en tiedä, miksi Pede on tämmöistä elokuvaa lähtenyt tekemään, mutta siis tämä on todella outo elokuva ja tämä on TV:ssä näytetty tasan yhden ainoan kerran. En tykännyt silloin, enkä tykkää kyllä edelleenkään elokuvasta. Ja on kyllä todella kummajainen Spede-tuotannossa tämä elokuva. Että pakko kai tällaisen yksi tähti on kuitenkin lyödä, että sen verran tämä on. Leo Jokelan alkutekstit naurattaa, mutta muuten tässä elokuvassa ei ole mitään.
Mutta sitten mennään vuoteen 1974. Ja Spede päätti sitten tässä kohtaa, että nyt tässä kohtaa Spede oli siis jo aloittanut turhapurojen tekemisen, eli ensimmäinen Uno oli tullut ulos. Mennään Unoihin sitten tuossa omassa erillisessä jaksossaan, mutta vuonna 1974 Spede käsikirjoitti ja tuotti ja sitten näytteli pienen roolin elokuvassa Viuhahtaja. Elokuvan nimi tulee valmistusajankohtana muodikkaasta tavasta viuhahtaa ilman vaatteita julkisella paikalla. Ja voi pojat sentään, millainen elokuva tässä on kyseessä. Tässä elokuvassa niin näkymättömät ufomiehet, giljotin ja orvaskäsi laskeutuu maapallolle ja omaksuvat sitten ulkomuodon ensimmäiseltä vastaantulijoilta, eli herra Tossavaiselta ja psykiatri Pehmeäleviltä. Ja hajanieminen professori, joka on Pentti Siimes, vie löytämänsä ufomiesten laitteet laboratoriansa, mistä yksi lisäosa päätyy sitten stressistä kärsivälle johtaja Joona Maaperälle, jota näyttelee Leo Lastenmäki. Tämä sitten käyttäytyy kummallisesti ja Tossavainen ja Pehmelevi joutuu sitten puolestaan kaksoisolentojensa aiheuttamien sekannuksien uhriksi. Ja joo. Millainen elokuva tämä sitten on tämä elokuva. Ja tässä on hauskoja kohtauksia. Nimenomaan tämä, miten tämä maaperä sitten käyttäytyy saadessaan tämän laitteen haltuunsa, niin ihan käsittämätön. Ihan käsittämätön elokuva. Ja näin päin pois. Viuhahtaja on muuten viimeinen elokuva, jossa Leo Jokela esiintyy. Ja näin päin pois. Mutta tässä elokuvassa niin voi sanoa, että tässä on hauskaa. Tässä on monta hauskaa kohtausta. Tässä siis saa nauraa, itse nauraa joka kerta, kun tämän elokuvan katsoin. Täällä on muutama semmoinen hauska kohtaus. Täällä on toi valtakunnan sovittelijakohtaus on ihan hauska minusta, kyllä. Sitten tässä on se, tämän ufomiehen tämä auto on hauska. Hauska ja näin päin pois. Ja sitten tässä on myöskin tämä, miten, kun täällä Tossavainenhan on hauska hahmo sikäli, että hän puhuu suomea vähän sillä tavalla, että on unohtanut suomen kielen, niin sinne tulee näitä hauskoja, sen puhetapa on hauska. Pentti Siimeksen tämä professorihahmo on tosi semmoinen hauska, sit saa hyvät naurut, kun hän etsii avainta sitten, kadonnutta avainta yhdessä kohtauksessa, ja se on maton alla, kantaa maton ulos, ja ovi on koko ajan kuitenkin auki, vaikka hän itse luulee, että ovi on lukossa. Tämä on hyvin spedemäiseen tyyliin kirjoitettu tämä elokuva. Ja ja tässä on tosiaan monta hauskaa kohtausta. Jyrki Kovalevi ja Seppo Laine on nämä ufomiehet ja sitten nämä kaksoisolennot, sitten, joihin nämä ufomiehet siis samaistuu, ottaa heidän kasvonpiirteensä. Leo Lastenmäki, erittäin loistava roolityö. Ja näin päin pois. Ja sitten Spede Pasasen rooli on tässä. Hän on konstapeli.
siis konstaapeli nimeltä Konstapeli, ja sitten Simo Salminen on tässä intosimoinen suutelija ja sitten yksi näistä valtakunnan sovittelijan toimistossa olevista lautakunnan jäsenistä. Viuhahahtaja niin naurattaa joka kerta ja on aivan mielettömän hauska pätkä. Ja kyllä, Heksa antaa tälle 5 tähteä. Tämä on kyllä niin pähkähullu elokuva, spedemäiseen tyyliin tehty pähkähullu elokuva, että ei tälle voi olla antamatta kuin täydet 5 tähteä. Että ehdottomasti spedetuotannon hauskin elokuva. No mut sitten ollaan Speden 70-luvun viimeisessä elokuvassa. Eli vuonna 79 Spede teki sitten ensimmäisen värielokuvan nimeltään Koeputki aikuinen ja Simon enkelit. Ja tässä viitataan nyt sitten tuohon semmoisen sketsisarjaan, minkä nimi oli, tai tuohon etsiväsarjan, jonka nimi oli Charlien enkelit, niin tämä on viittaus sitten tuohon kyseiseen sarjaan. Ja tämähän on sitten Speden käsikirjoittama ja ohjaama elokuva. Ja se on Speden tuotantouran toinen värielokuva. Ja tästä elokuvasta eteenpäin Spede tuotti sitten kaikki nämä elokuvansa väreissä. Tässähän on tilanne se, että siis maailman ensimmäinen koeputkilapsi syntyi Britanniassa heinäkuussa 1978. Ja tää on ihan uskomatonta. Vuonna 1950 Spede kirjoitti ainekirjoitustunnilla aineen tästä koeputkilapsiteemasta. Ja tästä syntyi sitten tämän elokuvan aihe. Ja Spede pani nyt peliin sitten kaikki menestyselokuvan tekemiseen. Tai kaikki peliin, että tulisi menestyselokuva. Eli Koeputki aikuinen ensimmäinen värielokuva 10 vuoteen. Simo Salminen mukana Spede kaksoisroolissa ja Vesku Loiri peräti kolmoisroolissa. Eli Vesku on tässä siis se gangsteri Luigi, sitten kirkkoherraviraston virkailija, vodkaturisti ja sitten pienessä roolissa myöskin Uunona. Ja sitten näin päin pois. Ja tässähän tosiaan tilanne on se, että elokuvan alkutilannehan on se, että matemaatikko Mutikainen, joka on Spedenin raapii päätään, ja siitä hänelle tulee tikku sormeen. Tikku on sitten harvinaisen tiukassa ja se joudutaan leikkaamaan. Ja sitten tämän seurauksena niin leikkauksen jälkeen Mutikainen on pikkasen aikaa valekuolleena ja sitten hänen kilpirauhasestaan annetaan palaa professorille, joka valmistaa koeputkilasta. Ja koeputkilapsi syntyessään on aikuinen, painaa 300 kiloa. Ja sitten kun Mutikainen lähtee sairaalasta, kun hän herää, niin sitten siinä tavallaan tulee hauskoja tilanteita. Eli tämä koeputkilapsi ja Mutikainen sekoitetaan. Ja sitten salapoliisitoimisto Simo ja enkelit yrittää selvittää, onko koeputkiaikuinen oikea vai huijari. Kaksi rosvoa on sitten aikeissa siepata tämän koeputkiaikuisen ja professori ja pakottaa professorin tekemään heille koeputkiaikuisen, että voisivat niiden avulla valloittaa maailman. Eli hyvin tämmöinen spedemäinen tyyliin tehty elokuva. Ja tämä elokuva niin tämä elokuva tosiaan, niin Spede on hyvin tämmönen Speden tyyliin tehty. Vesa-Matti Loiri minusta varastaa tässä, kyllä se on vodkaturistina. On niinku tämmönen vodkaturisti, joka on matkalla jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuihin Moskovaan. Tekee sen hyvin. Sitten tää gangsterin rooli on hyvin loirimainen. Semmoset hirveet ampuusiviikset laitettu Veskulle ja... Ja sitten kyllä tämä kirkkoherravirastonkin vähän tämmöinen tyhmä virkailija niin on veskomaisesti tehty. Ravintolakohtaus on minusta hauska. Tässä on ravintolakohtaus, missä tämä
Speden esittämä koeputkitapsi tekee siis pianon. Ei ottaa vaan pelkän niin kuin valkoisen pahvin ja sitten tussilla tekee siihen pianon koskettimet ja laittaa siihen nämä mustat ja valkoiset koskettimet. Ja tekee niin kuin pianon, joka sitten soittaa automaattisesti, että niin kuin koeputkitapsi sanoo, että tämä piano on semmoinen, että kun sitä soittaa vähän alkuun ja se muistaa itse loput, niin piano rupeaa soittamaan pianoa ja sitten kattilan kannet rupeaa soittamaan sitten rumpuja, eli hyvin spedemäiseen tyyliin tehty tota kohtaus. Koeputkiaikoinen ja Simon enkelit, niin olen aina tykännyt tästä elokuvasta. Tämä on todella hauska, vaikka tämä on pienellä näyttelijämäärällä tehty, niin ei tarvitse enempää. Spede Simo Vesku hoitaa hommansa tyylikkäästi. Ja elokuvan loppuhan on sitten se, että tämä koeputkilapsi unohdettiin kiinnittää tekovaiheessa, ja sitten se niin kuin katoaa se lapsi, ja kompromissina tehdään sitten niin, että tämä mutikainen ja koeputkilapsi menee niin kuin samaan ruumiiseen, eli yhdessä ihmisessä on tavallaan kaksi ihmistä sitten sisällä. Tätä tarinaa jatketaan sitten tuossa 80-luvun aloittavassa saagassa, eli Tupakkalakko. Eli tälle tehtiin sitten myöskin jatko-osa tälle samaiselle koeputkiaikoinen elokuvalle nimeltä Tupakkalakko. Mennään siihen sitten tuossa 80-luvun jaksossa. Mutta koeputkiaikuisesta olen tykännyt aina, kuten sanoin. Ja kyllä Heksa tälle voi antaa varmat 4 tähteä. Tässä on ehkä muutama semmonen, no, kohtaus, mitkä ei nyt ehkä ihan niin naurata, mutta hyvin spedemäinen elokuva ja tykkään kyllä. Ja 70-luku päättyy spedeltä kyllä hyvin tyylikkäästi. Eli Koeputkiaikoinen ja Simon enkelit 4 tähteä. Siinä on käytös Speden 70-luvun tuotanto nyt sitten kokonaisuudessaan läpi. Ja nyt tämä seuraava osa on sitten 80-luvun tuotanto. 80-luvulla Spedeltä tuli sitten elokuvia jälleen kerran niin kuin 2 elokuvaa vuodessa. Ja sitten tuossa samaisessa videossa on myöskin 90-luvun elokuvat, koska 90-luvulla Spede-tuotannossa ei sitten ollut kuin 2 elokuvaa enää siellä 90-luvulla. Siis pois lukien Uunot. Uunojahan tehtiin sitten vielä 2000-luvulla, mutta niin kuin siis Speden oma tuotanto, missä Spede niin kuin, tai näitä muita Spede-tuotantoja, niin niitä ei tehty sitten kun tuonne 90-luvulle, niin sieltä löytyy muutama, niin lyödään ne tuohon samaan. Eli 80 ja 90-luku käsitellään sitten seuraavassa videossa, mutta tässä Speden 70-luvun tuotantokäsittelyssä, ja pankaa kommentteja. Jatketaan keskustelua tuossa alhaalla ja palataan sitten Speden 80-lukuun seuraavassa osassa.